Kaikissa huoneissa on ikävä lasimiesi. Tässä talossa näillä muistoilla on jokaisella sun kasvosi. Hyvä, toka sivulla. Mikä on? Vaikea sanoa, koska mikä sulla on, niin hysteriakohtaus tällä hetkellä. Emma Heija. Mikä musiikin opettamisessa on parasta? No kyllä se itse opettaminen tietenkin, että niin oppilaat oppii jotain ja motivoituu tekemään. Ja totta kai se musiikki niin kaikkia varten, mutta jos pystyy aina löytämään sen yhdenkin pienen asian, mikä johon kolahtaa, niin se on hienoa. No niin. Oota, mitäs muuta mun luki tässä? Niin. Miten pyrit opettamaan oppilaitasi? No totta kai aina pyritään ottaa jokainen niin kuin yksilönä huomioon, että pystyisi löytämään sen jokaiselle niin sen oma jutun, millä pystyisi motivoimaan sen musiikin oppimisen. Mutta tietysti ryhmäkoot on aina suuria, että ei sitten pysty. Yritetty valita vähän sitä sun tätä sinne, että jokaiselle löytyisi joku oma juttu siinä musiikin tunnilla kuitenkin. Jos ei joka tunti, niin ainakin sitten jossain kohdassa. Sen takia sopivasti kuunteluun, sopivasti teoriaa, pikkasen soittoa ja laulua. Mikä on keskeisin asia 7. luokan musiikissa? No se on keskittyy bändisoittoa aika paljon, mutta sitten siinä tulee tietenkin klassisen musiikin kuuntelu, eikä pyritään luomaan jonkinlainen kuva siitä, että millaista musiikkia aikaisemmin on ollut. Onko siinä jotain yhteyttä nykymusiikkiin? Mistä muista aineista on hyötyä musiikin oppimisessa? No ehkä mieluummin toisinpäin, että musiikista on hyötyä kaikkien muiden aineiden oppimiseen. Tästä on monenlaisia tutkimuksia itse asiassa, että musiikin harrastaminen auttaa keskittymiskykyä, auttaa myöskin kehittämään kaikkia muita tällaisia tarpeellisia kognitiivisia taitoja, mitkä auttaa sitten muun oppimisen. Mikä saa sinut innostumaan musiikin opettamisesta? Tähän vastaan varmaan kesäloma opettajan hommissa, mutta siis mukava työ. Mikäs tässä? Pääsee tekemään sitä, mistä tykkää. Niin se on varmaan aika monella muullakin, mistä on ammatissa. Mitä Mitä tarvikkeita kaipaisit lisää musiikin tunneille? No itse asiassa mieluiten mä ottaisin isomman luokan. Se mahdollistaisi paljon enemmän tuohon, että tavaroita on ihan hyvä määrä, mutta sitten, että sen pystyisi sijoittamaan sinne luokkaan sille, että pystyisi myös käyttämään niitä kaikkia yhtä aikaa. Tuplatila, niin se olisi aika jees. Ja sitten erikseen bändihuone vielä, missä pystyisi oppilaat harjoittelemaan välituntisia ja muuta, niin se olisi tosi loistava. Sitten tämä voi leikata tämän seuraavan pois, mutta sitten taitavampia oppilaita jossain. Käytätkö oppimateriaalina? Käytätkö Vaikea sanoa. Oletko mä itse luon sen? Käytätkö oppimateriaalina suosikkimusiikkiasi? Ei, ne vaan pyrin siihen, että niin monipuolisesti kaikenlaista. Ei täällä omat lempikappaleet kyllä tunneilla soi. Toisaalta ehkä eivät halukkaan ottaa mitään omia suosikkappaleita sinne tunnille. Ne pysyisi myöskin tunnin jälkeen vielä suosikkikappaleita. Mikä on turhauttavinta musiikin tunneilla kautta opetuksessa? Emma vai? No, en mä nyt ihan suoraan sanoisi tässä haastattelussa silleen. Ehkä se, että epämotivaatio, se, että ei jaksa kiinnostua jostain asiasta, että se, että ja sitten jos joku ei niin huomaa, että omalla toiminnallaan tavallaan sabotoi kaikkien muiden tekemistä, niin se on ehkä se kaikkein niin ärsyttävin piirre. Onko epämotivaatio sana? Tähän voidaan leikata myös pois. Miten pyrit pitämään kuria tunneillasi? Huonolla huumorilla varmaankin. Oletko nähnyt kaikki Simpson-jaksot? En ihan kaikkia valitettavasti. Nyt alkaa tänään 25. kausi tästä televisiossa pyörimään. Suosittelen katsomaan. Se on aivan loistava sarja. Jos et ymmärtää jotain. Oletko koskaan harkinnut siivota luokkaasi? Ei, kun mä aina toivon, että oppilaat siivoisi mun puolesta. Jotkut aloitti jossain kanssa, mutta se jäi vähän kesken. Hyvä. Eikö olisi aika paljasta miljoonille katsojille, miltä näytät hiukset auki? Hei. Hei,